Oppitunti 1. Lentotiedot. Tiedätkö, mikä päivämäärä tai lento lähtee täältä? Katsotaanpa siellä olevaa näyttöä löytääksemme uusimmat tiedot. Se kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Haluan varmistaa, että olemme oikealla tiellä. Täysin. On aina parempi tarkistaa lentotiedot uudelleen. Lisäksi se auttaa välttämään viime hetken yllätyksiä lentokentällä. Kyllä, ja tunnen oloni helpommaksi, kun olemme vahvistaneet kaiken. Täsmälleen. Lentotietojemme tietäminen auttaa meitä suunnittelemaan loppupäivämme. Ja voimme rentoutua enemmän tietäen, että olemme valmiita. Se on totta. Järjestäytyminen vähentää stressiä matkan aikana. Oppitunti 2. Hiusten leikkausasetukset. Millaisen leikkauksen haluaisit, Suur? Lyhyt molemmilta puolilta, ei niin paljoa takaa. Se kuulostaa klassiselta tyyliltä, se on siisti ja helppohoitoinen. Täsmälleen. Pidän parempana jotain, joka näyttää hyvältä ilman liiallista meteliä. Ymmärrän, joskus yksinkertaisuus on paras valinta. Lisäksi on tärkeää, että sinulla on kasvojen muotoon sopiva hiustenleikkaus. Ehdottomasti. Hyvä hiustenleikkaus voi lisätä itseluottamustasi valtavasti. Siksi käytän aina aikaa päättääksesi tyylistä. Ja on hienoa, että tiedät mitä haluat. Kiitos. Uskon, että viestintä on avainasemassa stylistien kanssa. Oppitunti 3. Kellon löytäminen. Anteeksi, voitko auttaa minua löytämään kellon? Tietenkin. Mitä tyyliä etsit? Olen kiinnostunut jostain klassisesta, mutta tyylikkäästä, ehkä nahkanauhalla. Se kuulostaa ajattomalta, nahkanauhat ovat aina muodissa. Täsmälleen. Ne voivat täydentää sekä arki- että muodollisia asuja. Olen samaa mieltä, se on monipuolinen, joten se on loistava sijoitus. Lisäksi haluan jotain kestävää, joka kestää vuosia. Se on fiksua, laatu on yhtä tärkeä kuin tyyli. Katsotaan, mitä vaihtoehtoja voimme löytää, jotka täyttävät nämä kriteerit. Oppitunti 4. Elämä tulee tielle. Joskus elämä estää. Ymmärrän täysin, että se voi olla haastavaa. Kyllä, on helppoa hukkua kaikkeen ympärillämme tapahtuvaan. Ja kun näin tapahtuu, on tärkeää priorisoida se, mikä todella on tärkeää. Täsmälleen. Kyse on itsellesi toimivan tasapainon löytämisestä. Joskus on tarpeen ottaa askel taaksepäin perspektiivin palauttamiseksi. Olen samaa mieltä. Me kaikki tarvitsemme aikaa pohtimiseen ja latautumiseen. Ja on okei pyytää apua, kun asioita on liikaa. Täysin. Muiden tuella voi olla suuri merkitys. Yhdessä voimme navigoida elämän ylä- ja alamäkien läpi tehokkaammin. Oppitunti 5. Asiakassuhteet. Asiakassuhteita meidän tulee jatkuvasti seurata varmistaaksemme tyytyväisyyden. Se on totta. Vahvojen suhteiden ylläpitäminen voi johtaa toistuvaan liiketoimintaan ja uskollisuuteen. Täsmälleen. Kyse ei ole vain myynnistä, kyse on luottamuksen rakentamisesta asiakkaiden kanssa. Oikein. Heidän kanssaan tekeminen ja heidän tarpeisiinsa vastaaminen on ratkaisevan tärkeää pitkän aikavälin menestykselle.
Ja palaute on välttämätöntä, se auttaa meitä ymmärtämään heidän kokemuksiaan ja parantamaan palveluitamme. Täysin. Säännöllinen sisäänkirjautuminen osoittaa, että välitämme heidän mielipiteistään. Puhumattakaan, se voi paljastaa mahdollisuuksia uusille tuotteille tai palveluille. Kyllä. Asiakkaidemme pitämisen tyytyväisinä tulee aina olla etusijalla. Yhdessä voimme luoda positiivisen ympäristön, joka edistää vahvoja ihmissuhteita. Oppitunti 6. Ongelman analyysi. Piditkö siitä? Ehdottomasti analyysisi ongelmasta oli oivaltava. Kiitos. Yritin ottaa huomioon kaikki kulmat tarjotakseni kattavan kuvan. Se näkyy ehdottomasti, ja arvostin perustelusi syvyyttä. Mielestäni on tärkeää kaivaa syvemmälle ymmärtääksesi seuraukset täysin. Kyllä, ja pointtisi herättivät hienoja keskusteluja. Olen iloinen kuullessani sen, keskusteluista opimme eniten. Täsmälleen. Erilaisten näkemysten jakaminen rikastuttaa ymmärrystämme. Odotan innolla kuulevani lisää ajatuksiasi ensi kerralla. Samoin. Jatketaan analysointia ja oppimista yhdessä. Oppitunti 7. Kuntosaliohjelma. Tein kardio- ja painonnostoa. Kuinka usein käyt salilla? Yritän käydä salilla vähintään 3 kertaa viikossa pysyäkseni kunnossa. Se on hienoa. Johdonmukaisuus on avain tulosten näkemiseen. Täsmälleen. On myös tärkeää sekoittaa rutiiniasi, jotta asiat pysyvät mielenkiintoisina. Olen samaa mieltä. Pidän myös kardio- ja voimaharjoituksista vuorotellen. Se auttaa kohdistamaan erilaisia lihasryhmiä ja välttämään tylsisyyttä. Lisäksi on motivoivaa nähdä edistyminen ajan myötä. Se on totta. Tavoitteiden asettaminen voi todella pitää sinut keskittyneenä. Haastetaan toisiamme pysymään sitoutuneina kuntotavoitteidemme saavuttamiseen. Oppitunti 8. Kustannukset ja kupongit. Samaa mieltä, kokonaiskustannukset olivat kohtuulliset. Käytin kuponkeja säästääkseni muutaman dollarin. Se on mahtavaa. Kupongit voivat todella auttaa venyttämään budjettiasi. Täysin. Etsin aina tarjouksia ennen ostoa. Se on älykäs lähestymistapa, jokainen pienikin osa auttaa pitkällä aikavälillä. Ja on tyydyttävää löytää hyvä tarjous pienen etsinnän jälkeen. Ehdottomasti. Se tekee ostokokemuksesta entistä palkitsevamman. Lisäksi se antaa meille mahdollisuuden tuhlata hieman enemmän muihin asioihin. Täsmälleen. Rahan säästäminen avaa mahdollisuuksia hauskoille kokemuksille. Jatketaan säästämisvinkkien jakamista. Siitä on hyötyä meille molemmille. Oppitunti 9. Rauhanomaiset ratkaisut. On ratkaisevan tärkeää, että hallitukset kuuntelevat kansaansa ja löytävät rauhanomaisia ratkaisuja. Olen täysin samaa mieltä. Vuoropuhelu on välttämätöntä yhteiskunnan edistymiselle. Ilman viestintää väärinkäsitykset voivat johtaa konfliktiin. Täsmälleen. On tärkeää edistää kunnioituksen ja ymmärryksen kulttuuria. Ja kun ihmiset tuntevat itsensä kuulluiksi, he tekevät todennäköisemmin yhteistyötä. Kyllä, yhteistyöratkaisut voivat luoda vahvemman yhteisön. Kannatetaan avoimempaa keskustelua tärkeistä asioista.
Olen kaiken sen puolesta. Muutos alkaa siitä, että olemme aktiivisia. Yhdessä voimme rohkaista muita osallistumaan merkityksellisiin keskusteluihin. Oppitunti 10. Tiedonsiirto. Teknologian nousun myötä tarpeesta siirtää tietoja tietokoneelta toiselle tuli merkittävä huolenaihe. Kyllä, se on välttämätöntä tehokkuuden kannalta, etenkin maailmassa, joka on vahvasti riippuvainen digitaalisesta viestinnästä. Täsmälleen. Tietojen turvallisen siirron varmistaminen on erittäin tärkeää arkaluonteisten tietojen suojaamiseksi. Olen samaa mieltä. Salauksella on tärkeä rooli tietojemme turvassa siirron aikana. Lisäksi tiedonsiirron nopeus on parantunut dramaattisesti vuosien varrella, mikä on valtava etu. On vaikuttavaa, kuinka tekniikka on kehittynyt vastaamaan nopeatempoisen elämämme vaatimuksiin. Edistysten, kuten pilvitallennustilan, ansiosta tiedostojen jakamisesta on tullut helpompaa kuin koskaan. Kyllä, ja meidän on pysyttävä valppaina tietojemme suojaamiseen käyttämiemme turvatoimien suhteen. Pysytään ajan tasalla uusimmista teknologioista varmistaaksemme, että siirrämme tietoja turvallisesti ja tehokkaasti. Oppitunti 11. Voimaharjoittelu. Sisällytätkö myös voimaharjoittelun rutiinisi? Täysin. Voimaharjoittelu on tärkeä osa kuntoiluohjelmaani, koska se auttaa rakentamaan lihaksia ja parantamaan yleistä voimaa. Tuossa on järkeä. Olen huomannut merkittävän eron suorituskyvyssäni sen jälkeen, kun aloin sisällyttämään sen. Täsmälleen. Se ei vain lisää fyysistä suorituskykyä, vaan myös kiihdyttää aineenvaihduntaa. Olen samaa mieltä. Lisäksi se antaa voimaa nähdä edistyksen raskaampien painojen nostamisessa ajan myötä. Ehdottomasti. Henkilökohtaisten ennätysten tekeminen voi olla uskomattoman motivoivaa. Ja on tärkeää tasapainottaa sekä sydän- että voimaharjoittelu monipuolista lähestymistapaa varten. Kyllä, niiden sekoittaminen pitää harjoitukset mielenkiintoisina ja maksimoi hyödyt. Olen inspiroitunut jatkamaan rajojeni työntämistä ja parantamaan voimiani entisestään. Oppitunti 12. Heikot polvet. Jotkut ihmiset tuntevat heikot polvet, jalat tuntuvat kuin ne olisivat kumista. Se on huolestuttavaa. Se voi olla melko rajoittavaa niille, jotka haluavat pysyä aktiivisena. Täsmälleen. On tärkeää puuttua epämukavuuteen terveellisten elämäntapojen ylläpitämiseksi. Ja usein vahvistavat harjoitukset voivat auttaa lievittämään näitä heikkouden tunteita. Kyllä, fysioterapia voi myös tarjota arvokkaita parantamisstrategioita. Olen kuullut, että oikeat lämmittely- ja jäähdytysrutiinit ovat myös välttämättömiä. Täysin. Ne auttavat valmistamaan lihaksia ja niveliä toimintaan. On kiehtovaa, kuinka paljon kehomme tarvitsee hoitoa ja huomiota toimijakseen kunnolla. Yhdessä voimme kannustaa muita olemaan aktiivisia terveytensä ja kuntonsa suhteen. Oppitunti 13. Seinämaalausten maalaus. Olen innoissani aloittaessani. Onko sinulla vinkkejä seinämaalausten maalaamiseen? Ehdottomasti. Valmistelu on avainasemassa. Varmista, että valitset oikeat materiaalit pintaan. Se kuulostaa tärkeältä. Haluan seinämaalaukseni näyttävän eloisalta ja kestävän pitkään. Täsmälleen. Korkealaatuisten maalien käyttö muuttaa lopputulosta merkittävästi. Pidän sen mielessäni. Onko neuvoja suunnitelman luonnostelemiseen etukäteen? Kyllä.
Yksityiskohtaisen luonnoksen luominen auttaa visualisoimaan lopullisen kappaleen ja ohjaa maalaustasi. Hieno idea. Harjoittelen luonnostelutaitojani varmistaakseni, että kaikki näyttää täydelliseltä. Ja älä unohda pitää taukoja, maalaus voi olla fyysisesti melko vaativaa. Kiitos vinkkeistä. En malta odottaa, että pääsen toteuttamaan seinämaalausideani. Oppitunti 14. Herkullinen resepti. Nam, ne on herkullisia. Onko sinulla reseptiä? Kyllä, voin jakaa sen kanssasi myöhemmin, se on yksi suosikeistani. Se kuulostaa fantastiselta. Haluaisin kokeilla tehdä niitä itse. Täysin. Kirjoitan sinulle kaikki ainekset ja vaiheet. Täydellinen. Kotona ruoanlaitto on aina mukavampaa kuin noutoruoka. Olen samaa mieltä. Lisäksi sen avulla voit muokata makuja mielesi mukaan. En malta odottaa, että saan tehdä vaikutuksen ystäviini tällä uudella ruualla. He ovat varmasti vaikuttuneita, se on aina hitti kokouksissa. Kiitos jakamisesta, olen innoissani aloittamisesta. Oppitunti 15. Ehdotusten kerääminen. Hieno idea. Voimme kerätä kaikki ehdotukset ja päättää yhdessä. Täysin. On aina parempi saada palautetta kaikilta osapuolilta. Kyllä. Se saa lopullisen päätöksen tuntumaan kattavammalta. Olen samaa mieltä. Lisäksi saatamme löytää vaihtoehtoja, joita emme olleet harkinneet. Täsmälleen. Luodaan jaettu dokumentti, jotta jokainen voi lisätä ajatuksiaan. Se on fiksu lähestymistapa. Se pitää kaiken järjestyksessä. Kun olemme saaneet kaikki ehdotukset, voimme keskustella niistä seuraavassa kokouksessamme. Täydellinen. Odotan innolla, mitä kaikki keksivät. Minä myös. On mielenkiintoista tutkia erilaisia ideoita yhdessä. Oppitunti 16. Piristä häntä. Ajattelin, että ruusujen istuttaminen hänelle riittäisi piristääkseen häntä sairaana. Se on niin harkittu ele, kukat voivat todella piristää jonkun päivää. Täsmälleen. Halusin näyttää hänelle, että välitän ja että hän ei ole yksin tämän kanssa. On ihanaa, kuinka kukat voivat kertoa niin paljon sanomatta sanaakaan. Kyllä, ja valitsin ruusut, koska ne symboloivat rakkautta ja toivoa. Se on täydellinen. Heillä on tapa kohottaa mielialaa ja hymyillä. Toivon, että hän tuntee lämmön ja tuen tästä pienestä ystävällisyydestä. Olen varma, että hän tekee. Ajatus ratkaisee, ja olet panostanut siihen paljon. Kiitos. Haluan vain hänen tietävän, että häntä vaalitaan tänä vaikeana aikana. Oppitunti 17. Mount Majesty. Tiesitkö, että vuori, joka seisoo ylpeänä 20 320 jalkaa merenpinnan yläpuolella, on yksi maailman korkeimmista? Ehdottomasti on henkeä salpaavaa ajatella, kuinka korkea se on, näkymän ylhäältä on oltava upea. Kuvittele, että seisot siellä, katsot pilviä ja tunnet olevasi maailman huipulla. Se kuulostaa innostavalta, mutta ihmettelen, kuinka haastavaa vaellus olisi päästä sellaisiin korkeuksiin. Sen täytyy vaatia paljon valmistautumista ja kestävyyttä, puhumattakaan oikeista varusteista turvallisuuden varmistamiseksi. Voin vain kuvitella sen saavutuksen tunteen,
joka kokisi saavuttuaan huipulle niin ankaran matkan jälkeen. Lisäksi ainutlaatuiset luonto- ja ekosysteemit, jotka sijaitsevat korkeilla korkeuksilla, lisäävät seikkailua. Kyllä, ja ilma on niin ohutta siellä ylhäällä. On kiehtovaa, kuinka elämä sopeutuu niin äärimmäisiin olosuhteisiin. Haluaisin kokea sen jonain päivänä, kokea jännitystä niin majesteettisen huipun valloittamisesta. Oppitunti 18. Supermarket-matka. Kuinka kätevää on, että supermarket on aivan nurkan takana, se tekee ostoksista niin paljon helpompaa. Olen täysin samaa mieltä. Aion mennä sinne tänään hakemaan viikon tärkeimmät tavarat. Se kuulostaa hyvältä idealta. Mitä kohteita ostoslistallasi on? Minun täytyy saada hedelmiä, vihanneksia ja ehkä vähän välipalaa viikonlopuksi. Välipalat ovat välttämättömiä. Otan usein sipsejä ja dippiä elokuvailtoja varten. Täsmälleen. Lisäksi haluan tutkia uusia tuotteita siellä ollessani. Joskus löydät piilotettuja helmiä. Oi, ehdottomasti. Oletko kokeillut näitä uusia maustettuja kuohuvesiä? Ne on virkistävän hyviä. En ole vielä, mutta pidän niitä silmällä. Aina on kiva kokeilla jotain uutta. Jos haluat, voin liittyä kanssasi, soppailu on aina hauskempaa seurassa. Oppitunti 19. Havaijin seikkailu. Oi, Havaiji kuulostaa mahtavalta. Rannat, kulttuuri ja upeat maisemat tekevät siitä unelmakohteen. Tiedän, eikö? Mitä toimintaa voisimme mielestäsi tehdä siellä? Voisimme mennä snorklaamaan kristallinkirkkaisiin vesiin ja tutkia elävää meren elämää pinnan alla. Se olisi uskomatonta. Olen aina halunnut uida trooppisten kalojen kanssa ja nähdä koralliryyttöjä läheltä. Äläkä unohda vaellusta, siellä olevat reitit johtavat joihinkin henkeä salpaaviin vesiputouksiin ja luonnonkauniisiin näkymiin. Kyllä, olen nähnyt kuvia noista vesiputouksista, ne näyttävät paratiisista. Lisäksi voisimme osallistua perinteiseen luautapahtumaan kokeaksemme paikallista kulttuuria ja ruokaa. Se kuulostaa täydelliseltä tapaa uppoutua havaijilaiseen henkeen. Voin jo kuvitella meidät nauttimassa auringonlaskusta rannalla seikkailujen täyteisen päivän jälkeen. Oppitunti 20. Edulliset vaihtoehdot. Etsin jotain edullisempaa projektiin. Olen avoin vaihtoehdoille niin kauan kuin se on budjettimme sisällä. Se kuulostaa järkevältä. Voimme tutkia erilaisia ratkaisuja yhdessä. Kyllä. Joskus halvemmat vaihtoehdot voivat olla yhtä tehokkaita. Täsmälleen. Mietitään joitain vaihtoehtoja, jotka sopivat tarpeisiimme. Hyvä idea. Voimme tutkia ja vertailla hintoja. Tarkistan verkossa mahdolliset tarjoukset, jotka voivat auttaa meitä säästämään. Täydellinen. Ja voimme myös pyytää suosituksia muilta. Olen varma, että löydämme jotain, joka toimii meille. Oppitunti 20. Metsien suojelu. Hengittämämme ilma on elintärkeää, ja metsien säilyttämisellä on tärkeä rooli sen ylläpitämisessä. Täysin. Toinen syy metsien suojeluun on monien erilaisten kasvi- ja eläinlajien ylläpitäminen. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka metsien biologinen monimuotoisuus vaikuttaa planeettamme yleiseen terveyteen. Se todella on. Jokaisella lajilla on oma roolinsa ekosysteemissä,
ja yhden häviämisellä voi olla aaltoiluvaikutus. Juuri niin, ja metsät toimivat luonnollisina ilmansuodattimina, jotka imevät hiilidioksidia ja vapauttavat happea. Siksi on erittäin tärkeää kouluttaa ihmisiä suojelutoimien tärkeydestä. Olen täysin samaa mieltä, jokainen pienikin teko on tärkeä ympäristömme suojelemisessa. Yhdessä voimme innostaa muita arvostamaan ja suojelemaan ympärillämme olevaa luonnon kauneutta. Siitä puheen ollen, meidän pitäisi suunnitella matka kansallispuistoon todistamaan tätä kauneutta omakohtaisesti. Oppitunti 22. Hotellin varaaminen. Minun on varattava hotellihuone tulevaa matkaani varten, ja haluan varmistaa, että se on mukava. Toki, kuinka monta yötä aiot yöpyä ja millaisia mukavuuksia pidät? Olen siellä 3 yötä, ja haluaisin paikan, jossa on ilmainen wifi ja aamiainen. Nämä ovat hienoja valintoja. Hyvä aamiainen voi todella antaa sävyn tulevalle päivälle. Ehdottomasti. Lisäksi yhteydenpito on välttämätöntä navigoinnin ja yhteydenpidon kannalta. Oletko tarkistanut arvosteluja netistä? He voivat todella auttaa sinua valitsemaan parhaan paikan. Kyllä, etsin aina paikkoja, joilla on korkeat arvosanat ja positiivista palautetta edellisiltä vierailta. Se on fiksua. On aina parempi tietää, mitä odottaa ennen saapumista. Täsmälleen. En malta odottaa, että pääsen jakamaan kokemuksiani, kun olen palannut matkalta. Oppitunti 23. Matkan suunnittelu. On tärkeää tutkia määränpääsi etukäteen ja valita paikkoja, joista on hyviä arvosteluja. Täysin. Näin voit välttää epämiellyttävät yllätykset matkasi aikana. Lisäksi arvostelujen lukeminen auttaa sinua löytämään piilotettuja helmiä, joita et ehkä muuten löydä. Kyllä, ja se on myös loistava tapa oppia paikallisista tavoista ja nähtävyyksistä. Haluan tehdä luettelon pakollisista paikoista ja aktiviteeteista varmistaakseni, että saan aikaani parhaan hyödyn. Se on upea idea. Ennakkosuunnittelu voi todella parantaa kokonaiskokemusta. Älä myöskään unohda tarkistaa vierailusi aikana tapahtuvia tapahtumia. Niihin voi olla hauska osallistua. Täsmälleen. Paikalliseen kulttuuriin osallistuminen tekee matkustamisesta entistä ikimuistoisemman. Olen innoissani, kun ajattelen kaikkia mahdollisuuksia seuraavalle seikkailullemme. Oppitunti 24. Naisten oikeudet. On innostavaa nähdä, kuinka naiset organisoivat pyrkiessään muuttamaan naisia ja äänestystä koskevia lakeja. Täysin. Heidän päättäväisyytensä ja rohkeutensa tasoitti tietä tuleville sukupolville. Kyllä, on tärkeää tunnustaa kamppailut, joita he kohtasivat tasa-arvon saavuttamiseksi. He taistelivat väsymättä ja kohtasivat usein voimakasta vastustusta, mutta silti he sinnittivät. Heidän perintönsä muistuttaa meitä siitä, että aktivismi on ratkaisevan tärkeää yhteiskunnallisen muutoksen luomisessa. Ehdottomasti. Tänään voimme kunnioittaa heidän ponnistelujaan jatkamalla yhtäläisten oikeuksien puolustamista. Jokaisella äänellä on merkitystä, ja yhdessä voimme ajaa eteenpäin yhteiskunnassamme. Varmistetaan, että koulutamme muita tästä tärkeästä historiasta ja sen merkityksestä tänään. Samaa mieltä. On tärkeää, että keskustelu jatkuu ja innostaa toimintaan. Oppitunti 25. Tietojen kerääminen. Tarvitsen lisätietoa ensi viikon tapahtumasta. Muuten, oletko käynyt tapahtumapaikalla aiemmin?
Ei, en ole. Haluaisin tietää, mitä odottaa. Se on hieno paikka. Siellä on aina mielenkiintoisia tapahtumia. Se on hyvä kuulla. Olen kuullut ystäviltä positiivisia arvosteluja. Kyllä, ja ilmapiiri on yleensä vilkas ja vieraanvarainen. Odotan innolla, että pääsen tarkistamaan sen. Varmista, että saavut ajoissa, se voi olla melko tungosta. Kiitos vinkistä. Aion ehdottomasti päästä sinne etukäteen. Oppitunti 26. Yksinäiset kohtalot. On hämmästyttävää, kuinka vähän maailma raportoi hiljaisuudessa kamppailevien yksinäisistä kohtaloista. Kyllä, todellakin. Niin monet ihmiset kestävät vaikeutensa hiljaa, maailman monien muiden huolenaiheiden varjoonsa. Heidän tarinansa ikään kuin hukkuvat arjen meluihin ja saavat harvoin ansaitsemaansa huomiota. Täsmälleen. Tämä johtaa usein ymmärryksen ja empatian puutteeseen heidän tilanteitaan kohtaan. Meidän pitäisi olla tietoisempia ja tarkkaavaisempia näihin piilotettuihin tarinoihin ja antaa niille ääni. Täysin. Jokaisella ihmisellä on kertomisen arvoinen tarina, ja heidän kokemuksensa ovat yhtä tärkeitä. On tärkeää luoda tiloja, joissa näitä tarinoita voidaan jakaa ja tunnustaa. Kyllä, tekemällä niin voimme edistää myötätuntoisempaa ja yhdistetympää maailmaa. Yhdessä voimme auttaa valaisemaan näitä unohdettuja tarinoita ja muistuttaa muita, että kukaan ei ole todella yksin. Oppitunti 27. Pysy ajan tasalla. Meille on ratkaisevan tärkeää tehdä osamme väärien tietojen leviämisen hillitsemiseksi nykymaailmassa. Niin totta, pysymällä ajan tasalla ajankohtaisista tapahtumista voimme tehdä parempia päätöksiä. Ehdottomasti, ja meidän vastuullamme on äänestää viisaasti ja tukea ehdokkaita, jotka asettavat etusijalle totuuden ja avoimuuden. Kyllä, äänestäminen on niin tehokas työkalu, se antaa meille äänen yhteisömme ja tulevaisuutemme muokkaamisessa. Kun koulutamme itseämme, emme vahvista vain itseämme, vaan myös ympärillämme olevia. Ehdottomasti, ja näistä asioista keskusteleminen ystävien kanssa voi auttaa levittämään tietoisuutta entisestään. Sitoudutaan jakamaan luotettavaa tietoa ja rohkaisemaan muita rakentaviin keskusteluihin. Yhdessä voimme luoda tietoisemman yhteiskunnan, joka arvostaa totuutta ja rehellisyyttä. Olen innoissani nähdessäni myönteisiä muutoksia, joita voimme saada aikaan teoillamme ja valinnoillamme. Oppitunti 28. Mielen houkutteleminen. Harjoittaminen toimintaan, joka todella haastaa mielen, voi olla uskomattoman tyydyttävää. Täysin. Tuntuu uskomattomalta, kun huomaat jotain uutta, joka työntää henkisiä rajojasi. Rakastan pulmia ja aivojuttuja, ne stimuloivat ajatteluani ja pitävät minut terävänä. Se on loistava tapa pysyä henkisesti aktiivisena. Nautin haastavien kirjojen lukemisesta, jotka saavat minut pohtimaan syvästi. Kyllä, kirjallisuus voi avata uusia näkökulmia ja innostaa luovuuteen odottamattomilla tavoilla. On kiehtovaa, kuinka mielemme voi kasvaa tällaisten haastavien kokemusten kautta. Ja näiden kokemusten jakaminen muiden kanssa voi johtaa rikastaviin keskusteluihin ja oivalluksiin. Täsmälleen. Yhdessä voimme tutkia uusia ideoita ja laajentaa ymmärrystämme maailmasta. Suunnitellaan yhdessä uuden kirjan tai palapelin tekeminen. En malta odottaa, miten kasvamme. Oppitunti 29. Eettinen tuotanto.
Eettisesti tuotetuista tuotteista on tulossa yhä tärkeämpiä nykypäivän kuluttajamarkkinoilla. Täysin. Ihmiset ovat tietoisempia ostamansa alkuperästä ja sen vaikutuksista maailmaan. Toinen näkökohta on hiilijalanjälkemme pienentäminen, mikä on elintärkeää kestävän tulevaisuuden kannalta. Kyllä, mahdollisimman vähän ympäristöä kuormittavien tuotteiden valinta on askel oikeaan suuntaan. On innostavaa nähdä useampien yritysten sitoutuvan eettisiin käytäntöihin ja avoimuuteen. Ehdottomasti. Näiden yritysten tukeminen rohkaisee muita seuraamaan esimerkkiä ja parantamaan käytäntöjään. Voimme myös kouluttaa itseämme ja muita eettisen kulutuksen tärkeydestä. Täsmälleen. Jokainen ostos voi olla ääni sen puolesta, millaisessa maailmassa haluamme elää. Pyritään tietoisesti valitsemaan viisaasti ja edistämään eettisiä tuotteita yhteisössämme. Oppitunti 30. Vertaa muistiinpanoja. Luulen, että saan myös sen. Voimme verrata muistiinpanoja myöhemmin. Se kuulostaa hyvältä ajatukselta, varsinkin kun meillä molemmilla on erilaisia näkökulmia näihin aiheisiin. Täsmälleen. On mielenkiintoista nähdä, kuinka havainnot yhtyvät tai eroavat toisistaan. Lisäksi muistiinpanojen jakaminen voisi auttaa meitä molempia ymmärtämään materiaalia paremmin. Ehdottomasti, ja se tekee opiskelusta nautinnollisempaa, kun sinulla on joku, jonka kanssa keskustella siitä. Odotan todella innolla, että pääsen sukeltamaan tähän yhdessä. Minä myös. Ystävän kanssa oppiminen on aina motivoivampaa. Sovitaan tapaamisaika ja käydään kaikki läpi. Kuulostaa suunnitelmalta. En malta odottaa, että näen, mitä olet löytänyt. Oppitunti 31. Vaatetusvaihtoehdot. Käytän keskikokoista. Onko sinulla varastossa, mitä voisin kokeilla? Kyllä, meillä on muutamia vaihtoehtoja keskikokoisena. Haluan näyttää sinulle joitain tyylejämme. Se olisi hienoa. Etsin jotain mukavaa, mutta tyylikästä jokapäiväiseen käyttöön. Ymmärrän täysin. Mukavuus on avainasemassa, varsinkin kun käytät jotain koko päivän. Täsmälleen. Pidän mieluiten pehmeistä ja hengittävistä kankaista, varsinkin lämpimällä säällä. Meillä on muutamia puuvillavaihtoehtoja, jotka saattavat sopia sinulle. Ne ovat erittäin suosittuja. Täydellinen. Haluaisin nähdä ne. On aina mukavaa, kun vaatekaapissani on monipuolisia asusteita. Katsotaanpa niitä yhdessä ja löydämme sinulle täydellisen sopivan. Arvostan apuasi. Olen innoissani löytäessäni jotain, jonka pukemisesta tulen todella nauttimaan. Oppitunti 32. Saapuminen yhteen. Totta, voimme edetä yhdessä tuloaulassa, kun olemme täällä. Kyllä, se kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. On mukavaa navigoida lentokentän läpi joukkueena. Täsmälleen. Matkustaminen voi olla ylivoimaista, mutta jos joku jakaa kokemuksen, se on helpompaa. Tunnen samoin. On lohdullista, että joku on vierelläni kiireisissä paikoissa. Lisäksi voimme auttaa toisiamme matkatavarojemme ja muiden matkatavaroiden kanssa. Ehdottomasti. Ja voimme myös jutella ja pitää toisiamme viihteenä odottaessamme. Varmistetaan, että meillä on kaikki tarvitsemamme ennen kuin lähdemme tuloaulassa. Hyvä idea. Odotan innolla yhteistä seikkailuamme, siitä tulee hauskaa. Täysin. En malta odottaa, että näen, mikä meitä odottaa määränpäässämme.
Oppitunti 33. Auton vuokraus. Luulen, että auton vuokraaminen olisi meille kätevämpää matkan aikana. Samaa mieltä. Se antaa meille vapauden tutkia omaan tahtiimme turvautumatta joukkoliikenteeseen. Täsmälleen. Etsin vuokravaihtoehtoja ja katson, mitä tarjouksia voimme löytää matkapäivillemme. Se kuulostaa suunnitelmalta. Autolla on paljon helpompaa käydä kaikissa nähtävyyksissä, joita haluamme nähdä. Kyllä, ja voimme pysähtyä missä tahansa matkan varrella, mikä lisää seikkailua. Oikein. Lisäksi meidän on mukavampaa matkustaa yhdessä vuokra-autossa. Tarkistan vaihtoehtoja, jotka tarjoavat rajoittamattoman kilometrimäärän, se antaa meille enemmän joustavuutta. Hieno idea. Varmistamme, että hankimme matkalle tarpeisiimme sopivan ajoneuvon. Olen innoissani voidessani lähteä tielle ja luoda yhdessä unohtumattomia muistoja. Oppitunti 34. WC-mekaniikka. Kun huuhtelet WC:n, vesi valuu sieltä kiehtovalla tavalla. Kyllä, on mielenkiintoista, kuinka mekaniikka puhdistaa kaiken tehokkaasti. Ja sen vieressä on WC-paperi, mikä helpottaa puhtauden ylläpitämistä. Täsmälleen. Se on välttämätöntä hygienian kannalta, ja se on helposti saatavilla. Arvostan aina sitä, että kylpyhuoneessa on kaikki oikein asennettu, se tekee eron. Kyllä, hyvin hoidettu kylpyhuone voi todella parantaa minkä tahansa tilan kokonaiskokemusta. On hämmästyttävää, kuinka jollain näin yksinkertaisella voi olla niin tärkeä rooli jokapäiväisessä elämässämme. Täysin. Muistakaamme arvostaa näitä elämää helpottavia pieniä mukavuuksia. Yhdessä voimme varmistaa, että pidämme tilat siisteinä ja toimivina. Oppitunti 35. Vuokrahinnat. Oletko tarkistanut vuokrahinnat sieltä? Kyllä, olen selaillut nettiä, mutta se on vähän ylivoimaista. Ymmärrän sen. Hinnat voivat vaihdella niin paljon paikasta toiseen. Täsmälleen. Jotkut alueet ovat yllättävän kalliita tarjoamansa suhteen. Oletko löytänyt järkevältä vaikuttavia vaihtoehtoja? Muutama, mutta etsin edelleen parasta tarjousta. On fiksua käyttää aikaa ja vertailla eri listauksia. Ehdottomasti. Haluan varmistaa, että löydän tarpeisiini sopivan paikan. Kerro minulle, jos tarvitset apua etsinnässäsi.